puhua. Joo, tietenkin. Mut hei, Aksu, jos lakko katso se video. Ja sitten se Ei näyttää... sillä ole mitään väliä. Sitten lakko näyttää just... On niitä video koko ajan pyörii tässä. Mutta jos meikö sä vähän täältä pois, niin voi kuvaa vähän tätä. se nyt? Joo, Ai, koko aika. Koko aika. Onneksi ei tullut... No, tää on meidän maja. Joo, tää on meidän maja. Niin Tää on aika hieno. Näkyy, tää on aika hieno. Ja tää on puussa. Joo. Ja tässä on lautoja aika paljon. Yksi on tuo naapuri, yksi on Ja jos tuo... Jos mä sanon joku paikka, niin sä kuvaat sen. Ei saa sanoa, missä asutaan. Okay. Tässä majassa on alakerras. Se on tässä alhaalla. Tuossa on tommonen tie. Ja sitten tänne voi niinku tavallaan mennä. Tänne. Ja kun tuonne menee, se on näyttänyt vähän niin kuin minun huoneeni, mutta sitten pitää vähän järjestää, kun siellä on kiviä. Mennään katsomaan. Mennään katsomaan. Me kattoo. Me vaan. Video vaan pyörii, että sun naama ei saa näkyä. Ei saa nähdä naamaa. Niin, se on vähän vaikea sanoa sitten. Kun tää video pyörii koko ajan, niin kun sä ottaa luissiin, niin kato miten se pyöräilee. Joo. Mut saaks naama nyt näkyä? Okei. Tää on ihan hyvä. Hei, mä sanoin jo, Aksu, Mitä? että on ihan hyvä olla. Jurassic World. Mitäs kiinni toi jo? Brr. Millä tavalla? Tää maja on tosi jos tähän vaikka menee pomppiin näin, tää kestää. Ja tää ikkuna on tämmönen, tässä olisi vähän hyvä kun tänne pääsis tänne. Ja terassille, mut täällä on terassi, täältä kestää. Ja mä voin näyttää, mistä me aloitettiin. Kattokaa. Mä aloitettiin tästä laudasta. Ja sitten me tehtiin tämä. Ja sitten Lukas tuli toi naapuri. Niin se Lukas meni laittamaan nämä. Niin, ja se laittoi väärin tän. Niin laittoi. Ja siinä piti olla kyllä purkkaa ja nauhoit, mutta se rikkoi sen. Mä en tiedä vaan... Sanoit sä purkkaa? Niin purkkas tai se pussi tai... Ai purkkapussi. Aksu! Niin purkkapussi ja naulapussi, missä on nauloin. Do you like this video? Like and subscribe! Onks tää englanniksi? Ei. Lol. Ot haista kivi. Mikä toi sun vitonen oli? Haista sinä kivi! Haista ite! Kuvaa tää. En. Nice. Jurassic World. Mä menen nyt tekee tohon. Haista Luis. kusipää. Mä menen nyt tekee tohon toi lopu. Tohon. Okei. Siis tee pois siitä. No tässä on tämmönen. Tää edelleenkin tää pyörii tää video. Joo. Shoutout. Mut hei, mä teen sen lopun täällä. Okay. Niin me pysykää tässä siellä. Like and subscribe and yeah. Like or you died. Yeah. Bye.